Hei, loistavaa. Katariina Leino, hei, me saatiin äsken kuulla tuolla Martti Servoa, mutta se, että täällä yötalolla, palatsilla, mutta niin hei, me saadaan tänä kesänä tänne Tampereelle Uuno Turhapuro. Joo, tämmöinen Uuno Turhapuro musiikkikomedia, ja se sopii tähän hulvattomaan meininkiin, mikä nyt tänäänkin täällä on. Meillä on tämmöinen vakituinen näyttelijä Miro Honkanen, ja siitä meillä on ollut semmoinen aina semmoinen vitsi, että pitäisi tehdä Uuno Turhapuro teatteriesitys, mutta aina on tuntunut, että eihän semmoista ole olemassakaan, että teatteriversio siitä. Mutta sitten mä aloin yksi päivä tässä viime syksynä ihan katsoa piruuttaa, että olisiko siitä kuitenkin. Ja sitten löytyi tämmöinen Speden omista käsikirjoituksista koostettu leffakäsiksistä niin parhaita pätkiä, niin ihan oikea käsikirjoitus, mitä ei ole kukaan ammattiteatteri vielä tehnyt. Että tämmöinen löytö, että ihan mahtavaa. Että ekaa Wow! kertaa tehdään nyt ammattivoimin sitten Uuno Turhapuro, ja meillähän on Miro, joka osaa kaikki Uuno elokuvat ulkoa ja on imitoinut koko ikänsä Uunoa, niin hän on aivan liekeissä nyt tästä sitten. Loistava veto. Niin. Hei, ja mitä jos ajatellaan, että Uuno Turhapuro on kuitenkin hahmo, joka elää forever. Hei, ja Niin. jos ajatellaan sitä vaimoa, Elisabettia, Niin. niin mikä on se juttu, mikä on mahtavinta sun mielestä siinä Elisabetissa? No, mun mielestä Elisabeth on todella vahva nainen, ja pikkusen, koska tää on kuitenkin eletään nyt tätä päivää, niin ehkä siitä on tässä meidän versiosta karsitaan sitä semmoista 70-luvulta peräisin olevaa sovinismia, vähän pehmennetään sitä semmoiseksi vielä enemmän nykynaiseksi tässä meidän versiossa. Mutta kuitenkin Uunohan, vaikka Uuno on kauhean sovinisti, se kuitenkin rakastaa naisia ja naiset rakastaa sitä. Se on jotenkin niin hellyttävää, että ei Uunolle voi olla kukaan vihainen. Ihanaa. Niin, ja se, vaikka niin Uunolla ja Elisabetillä menee aina välillä tosi huonosti, mutta ei ne silti pääse eroon toisistaan. Ihanaa, mutta meitähän kannattaa rakastaa. Hei, kiva, kiitoksia tästä haastattelusta. Ja ihanaa kesää ja menestystä teidän Turhapuralle tuonne kesäteatteriin. Ei muuta kuin pysytään katakaistalla. Moi moi! Kiitos.